haastattelua vai? Joo. No, nyt kysellään varmaan tällä. Kyselette tyhmiä, mä vastaan. Niin. Eli mikä tää Stonesoft on? Stonesoft on suomalainen yritys, joka tekee tietoturvaa nettiin. Eli idea on siinä, että meillä on omaa tuotekehitystä, mitä tulee Suomesta. Ja me tarjotaan sillä palomuurituotteita, VPN-tuotteet tarkoittaa suojattuja yhteyksiä toimistojen välille ja hyökkäyksen torjuntasoftaa. Suomalaista teknologiaa, tehdään kauppaa Keski-Euroopassa myös, markkinoidaan sitä kansainvälisille asiakkaille, etsitään uusia kontakteja tätä messuilta ja pidetään suomalaista lippua ylhäällä. Onko tämä kokonaan softapuolella vai se palomuuri esimerkiksi? Stonesoft on melkoisen vanha firma. IT-yrityksessä me ollaan todella vanha, koska firma on niinkin vanha kuin 1990 alkanut. Pörssiin Helsingissä me mentiin vuonna 1999, joten siitäkin on jo 10 vuotta aikaa ja maailma oli hyvin erilainen. 19 vuoden olemassaolon aikana Stonesoft on muuttunut melko paljon, joten me ollaan myös järjestelmäintegraattorista, joka teki aikoinaan paljon yhteistyötä Telen kanssa. Me ollaan muututtu softan valmistajayhtiöksi. Eli tänä päivänä tuotteet, mitä me markkinoidaan, ne on omaa kehitystä. Toki Stonesoft on kansainvälinen yritys ja meillä on toimintaa jokaisella mantereella ja kuten muun muassa tuotekehitys on jaettu Suomen ja Ranskan välillä. Eli loppujen lopuksi ne tuotteet, mitkä menee suoraan verkkoon, puhutaan palomuurista, VPN:stä, hyökkäyksen torjuntalaitteista, ne jotka menee sinne kaapeleiden väliin, ne on suomalaista teknologiaa. Ranskasta tulee meidän keskitetty hallinto, jolla me pystytään muun muassa hajautetuissa ympäristöissä olevia tietoturvatuotteita hallinnoimaan yhdestä paikasta yhtä aikaa. Siellä on meidän ranskalainen tuotantotiimi, tekee sen hallintalaitteen meille, mutta loppujen lopuksi kaikkiin lyödään suomalainen leima päälle. Onko tämä pelkästään niin yritykselle, ettei tässä ole niin kotikäyttöä? No, kaikilta. Jota löytyy tarpeeksi rahaa, niin meiltä löytyy ihanat ratkaisut. Että ei me ruveta hylkimään ihmisiä. Eli yrityskäyttöä? Suurin osa asiakkaista totta kai on yrityskäyttöä. Business-käyttöön varsinkin. Toki tuotepalitissa täytyy pitää mielessä se, että jos me tarjotaan muun muassa suojattua pääsyä kotoota yritykselle. Yksi meidän kiinteistösegmenteistä on ihmiset, jotka tekee myös töitä kotolta. Eli niiden pitää päästä kotitoimistosta tai kotoa lukemaan sähköpostia toimistolle. Totta kai tässä kohtaa meillä on myös se kosketuspinta kotikäyttäjiin, jolloin meidän täytyy tarjota myös pieni kappale softaa, jolla ne pystyvät rakentamaan suojatuyhteyden kotolta yrityksen. Mutta loppujen lopuksi me tehdään kauppaa yritysten kanssa. Yritykset totta kai jakaa tuotetta myös kotikäyttäjiin. Täällä muualla. Onko teillä... Oliko vielä jotain? Ei varmaan. Miten on mennyt muuten? Muuten. Välillä menee hyvin ja välillä menee erinomaisesti. Noniin. Matti Nykänen aikana vähän eri sanakäänteitä. Messut on totta kai mielenkiintoinen. On ollut puhetta siitä, että finanssikriisi jyrää tällä hetkellä, mutta itse asiassa meillä tulokset on tietysti julkista kamaa. Sieltä voi katsoa, mitä firmalla menee. Me ollaan tehty muun muassa viime kvartterissa ollaan myyty enemmän Stonegatea kuin koskaan aikaisemmin. Joten periaatteessa tuotepaletissa, mikä mielenkiintoista on, maailman teknistyminen ja se, että tuotteet toimii paremmin, itse asiassa tukee yritysten tavoitteita tehdä säästötoimenpiteitä. Jos niiden teknologia palvelee asiakasta paremmin ja ne saa tuotteesta enemmän ja ne ymmärtää. Se tarkoittaa loppupelissä sitä, että ne pystyy pienemmällä henkilöstömäärällä palvelemaan isompaa osaa niiden IT-infrastruktuurista. Toisin sanoen, yritykset, jotka suunnittelee säästöjä, ne tulee meille ostaa meidän tuotteita, jotta he voivat loppupelissä itse säästää rahaa. Onko tässä teidän tuotteessa mitään erikoista niin kuin mihinkään muun kilpailijaa? Vai se on sitä samaa? Same shit every day. Eikä mitään. Tuotteista totta kai on omat erikoisuutensa. Ei mitään järkeä, että me otetaan niin kuin jostain joku tuote, pistää siihen vähän kromia päälle, hieno tarra päälle ja sanotaan, että hei, tämä on meidän oma tuote. Kuitenkin se alussa saat rakentaa itse softat ja... Kyllä. Eli esimerkiksi tuote, millä me tehdään meidän suurin liikevaihto tällä hetkellä on 10 vuotta vanhaa. Totta kai siellä on oma teknologiansa, millä me tehdään muun muassa... Mikä tämä tuote on? Stonegate, palomuuri ja VPN. Se on edelleenkin, voidaan puhua oikeastaan Stonegate tietoturva-alustasta, koska siinä tietoturva-alustan sisällä on palomuuri, VPN, IPS, eli hyökkäyksen torjuntalaitteet keskitetyn hallinnan alla. Siellä sisällä meillä on teknologiaa, jolla me pystytään selkeästi sanomaan, että me ollaan tehty joitakin asioita huomattavasti paremmin
muun muassa meillä on omat esitykset. Joka päivä ollaan luennoimassa tässä auditoriossa siitä. Muun muassa olette varmaan törmännyt siihen, että lehdistössä on puhuttu semmoista ongelmasta kuin configure. F-Secure on myös kertonut madosta, mikä liikkuu internetissä, iskee koneisiin. Ranskan ilmavoimat ei pystyneet lähettämään lentokoneita ilmaan, kun oli vähän tietokoneongelmia. Meillä on muun muassa demo täällä siitä, kuinka meidän tuotteilla Configurin kaltaiset verkkomadot, me tarjottiin sille suojaus muun muassa Configurille elokuun 11. 2006. Microsoft heräsi tähän ongelmaan marraskuussa 2008. Eli me oltiin yli 2 vuotta ennen Microsoftia kerrottiin, että hei, tästä teidän protokollan käsittelyssä, kun puhutaan RPC-protokollasta, tässä on melkomoisia mahdollisuuksia mennä eri suuntiin sen kanssa. Jotenka muun muassa meidän IPS-tuotteessa, mitä me näytetään tällä livenä ihmiselle, ensin mitä tapahtuu, kun sitä ei käytetä ja mitä tapahtuu, kun sitä käytetään. Eli me näytetään, että jos näitä tietoturvaongelmia otetaan huomioon, kuinka helppoa se on, kuinka mato menee eteenpäin verkossa. Vaan kaappaa koneita, sä saat suoraan command promptista käsiin ja sen jälkeen on maailman vapaa. Me tarjottiin siihen suojaus ja sen Microsoftin omiin ongelmiin yli 2 vuotta sitten, jossa me näytettiin, että hei, jos me vedetään mutterit kirjallisen protokollan ympäriltä tästä kohtaa ja katsotaan, että siellä ei tehdä sellaisia asioita, mitkä ei kuulu siihen protokollaan, me pystytään pysäyttämään sitä tietoturvaongelmat ennen kuin niitä on edes keksitty. Kuulostaa mielenkiintoiselta, mutta sitä me näytetään tällä livellä. Se tänään kello 12, meni jo. Seuraava kerran on huomenna kello jotakin, en tiedä, täytyy katsoa. Täytyy tsekata, ootteko te täällä vielä huomenna? Joo. Te voitte tulla videoimaan vaikka koko session ja katsoa, mitä se näyttää. Pistää mieleen. Varmaan katsotaan vähän missä pyöritään täällä. Mä voin äkkiä tsekata mun kollegoilta se, että mihinkä aikaa. Ihan